Taivaan enkelit -renessanssikonsertti oli juhlaviikon ensimmäinen konsertti. Esiintyjinä olivat vokaaliyhtye Lumous ja Fioretto Ensemble. Kertojana toimi Jukka Virtala. Keskiviikkona, 1. marraskuuta, Kangasalan kirkon täytti Holy Land-yhtyeen jazz-konsertti. Yhtye esitti spirituaaleihin, gospeliin ja näiden hengessä tehtyihin jazz-sävellyksiin perustuvaa ohjelmistoa. Pyhäinpäivän aattona Huutijärven kappelissa hiljennyttiin muistamaan edesmenneitä rakkaita. Rauhallista musiikkia sellolla ja uruilla esittivät Jukka Heroja ja Janne Kyrönlahti.